Let's go. Kestää. Mennään. Kaasuu, kaasuu. Ei ehkä näin paljon oo. Joo. Ykkösellä käynnistys parhaiten, pysähdytäänkö? Ja mennään, mut hiljaa aluksi. Vittu se taas hörppäs tolleen jotenkin ihan ihmeellisesti. Anna kaasu vaan. Tää vittu niin sutis ilman niitä tavaroita. Ai jaa. Kaasu, kaasu, mennään vähän kovempaa. Ei tää käynnisty. Voi sitä oikea ajaa. Ja ihan yhtä kova meteli. Ei kuuleeko sen äänen sinne asti? Ei kun kuuleeko sä tän äänen sinne? Kuuleeko siitä oikeesti ääntä? No ihan vitusti. Tää niinku kuuluu ihan kois kaasupohjas vittu. Ei vittu se moottorille ottaa koville. Ei se ota, mut se ottaa. Mikä on moottorilämpö? Ei oo vielä edes maksimi. Vittu se haisee palaneelta. Aivan vittu varmasti. Arvaa onko tännekin se saataisi katalysaattori kunnossa, jos siinä ei ylipäätään. Se on suoraan polttoainejätettä ilman minkäännäköistä puhdistusta. Oota hetki, avaa joku, pistä se musiikki pois, niin sä kuulet kun tää auto käy. Mulla ei oo mitään musiikkia. Ja sä et silti kuule tätä autoa sinne. No arvaa kuulenko mä vittu tämän auton läpi mitään. Sen verran ove. Joo, mut sit sun pitää myös ajaa vähän kovemmin. Ei helvetti. Mennään suoralle ensin, niin sit mä vasta nostan kytkimen. Sutisko tää auto äsken? Joo. Tällähän saa tekee tälleen. Nyt vaan sit kaasuu, niin sä kuulet. Kyllä mä tän meteleillä pitää konkulutuksen kuule. Paina vähän kaasua, niin tää ottaa kierroksia. Ei kuule, tää on muutenkin äänivalennettu tää koppi onneksi aika hyvin. Vittu. Aja enemmän vasemmassa reunassa, sä oot ihan oikeassa ojassa. Jarrua!
Käydäänkö vielä? Kai se nyt yksi pitää mennä ton kunniaksi. Eihän sitä nyt purkamas olla. Totta kai se nyt puretaan, mutta ei sitä edes romuteta sentään ehkä. Ja sinne meni mumman nurmikko. Ei oo enää hänen. Kääntyykö? Ei menty edes paljon pellon puolella. Tehdään testi. Se ehkä käynnistyy. Käynnistykö? Ehkä. Hetkeksi ainakin. Se mun tuntuu, että se kiinnitetään samaan kun sä koetat käynnistää, niin näkee toimii. Sä antaa sen just saman verran kierroksia, kun se normaalistikin antaa. Vittu täällä kupissa on kuuma! Hei! Taas se käynnistyi hetkeksi. Vasta puhelimesta. Mitä? Mulle tuli, että akku loppu, se johtuu siitä, kun tää on se puhelin, mikä ei vielä ehtinyt olla latauksen tarpeen. Se on se puhelin, mikä ladattiin tänään, mikä oli yön ulkona. Loppuuko sulta akku nyt? Pitäisikö tää auto viedä piiloon? Viedäänkö tää auto piiloon jonnekin? Nää kuljetukset edelleen, et sä et kuule mua. Mihin piiloon? En mä tiedä. Mitä sä tarkoitat? Mulla on idea, mut se on... Mulla on täydellinen paikka, mihin tää auto piilotetaan. Mihin? Ainoa vaan, että sä et tykkää siitä paikasta. Koska siellä on hiiriä. Mihin? Tonne...